Remo täällä ja nyt jatketaan nelosdivaria kolmella pelillä. Ja joukkueeseen on tullut taas pieniä muutoksia. Kerrataan vielä, että keitäs täällä nyt sitten onkaan. Eli muistatte lainapelaajat Kessel, Duchene ja Kurri. Ne on sieltä Jeptse 99 lainassa vielä yhä. Kannattaa niitä käyttää siis tietysti niin pitkään kuin mahdollista. Johnny Gaudreau, Hood Live ostettu siihen niin, kokoelmapaketti Nyquist, lahjoitus, Johnson ja nämä kaksi vikaketjua tuttuja, plus Kessler lahjoitus Sada pojalta, mutta nämä laiturit ja sitten nelosketju tuttuja 30 tonnin joukkuerakennuksesta, lahjoituspelaajat Barry Riley, lahjoituspelaaja Voinov, kokoelmapaketti Myers, ja Strightin testi jatkuu, ei ole saanut vielä Tampan varmistusjoukkuetta sinne. Mutta Ryan Murrayn Movember sen sijaan on laatu, 87-kuntoinen, nykyisen kortin nopeus 89 ja pisteet 0,5 paremmat kuin Strightilla. Kyllä kannattaa katsoa tämä Murrayn kortti läpitte myös tässä videossa. Eli tämmönen uusi pelaaja tänne kaivettu tähän episodiin. Muuten nämä myötäili vaan se Murrayn muutoksia nämä muut ketjukoostumukset. Ja sitten sen lisäksi niin voidaan nyt mennä sitten peliin, että katsottiin noin vaan läpi tossa noin. Ja tää nelosdivarissa on siis vasta 2 peliä takana. Ja tässä nyt vielä näyttää, että tarvitsisi vielä 9 pistettä, eli ainakin 5 peliä. Otetaan se 3 tähän ja varataan se tappion mahdollisuus sitten siihen enemmän siihen vikaan matsiin. Että pystyy tasoittamaan nää silleen järkevän oloisesti nää näiden episodien pituudet etenkin. Okei, se löysi aika nopealla tahdilla. Täältä vastaan tulee Bartok 182. En ehtinyt katsoa jengin nimeä, joku Neo. Tää on varmaan joku venäläinen tai slovakialainen tai tsekki. Sillä on Vladimir Tarasenko kapteenina siellä. Ja toi Chicagon Crazy 40-luvun ekstrapaita. Raski, hei, mulla oli siinä edellisen episodin vikassa matsissa myös Raski vastassa. Mut nyt noi tilastot, niihin ei voi luottaa, niihin ei voi luottaa. Siis nyt koet, tää on kova äijä. Eiks niin? Okei, sit otetaan ihan rauhassa tää tästä. Rebound-taktiikka. Siellä on joku Bergeron siellä ja se koittaa tommosta, mutta minäpäs voitin. Kiin. Taas vaihteeksi tämmönen ironisesti, pakkohan se on tunnustaa, että ironisesti sanon tämän, mutta aivan loistavan upea maali. Jos ymmärsitte mitä tarkoitin. Nyt ne oikein kehuu sitä Kesslerin backhandia, että joo. Mä nyt on saanut sen ekan maan, mutta ei tässä nyt muuten oo kyllä ollut paljon ideaa tässä mun pelaamisessa, siis just tota mä meinaan just tässä. Mut sieltä tuli 2-0. Kato, näin se aina menee, että ekaks manataan ja sitten pedataan. Meinasin niinku paikkojen petaamista. Jos te ymmärrätte, niinku lätkäpeleissä syöttellään niitä paikkoja, niin se sanotaan, että petaa paikan, se on niinku tapana. Muistutin vaan tässä tietysti, toi nyt oli joillekin ihan ilmiselvä. Niin rystyveivi kuin ollaan ja voi. Slaikka iskee. Hyvä, että on jossain muissakin hommissa kuin kotona, koska kotonahan häntä ei kyllä enää kaivata. Toi oli pakko näyttää joillekin aika hauskalta. No on tuli. Tässä mä unohdin, että mulla oli R1 pohjassa. Okei. Okay. Oi. Se tulee Gaudreau, siellä on maali. Kessel iskee ekan! Kessel! Se kyllä on ihan sairaan nopea tuo Gaudreau, koska kun on Samuels, sillä on 99 nopeus. Se on loistavaa. Ei paljon lämäreitä tullutkaan vedettyä. Eikö tosta siis nyt perhana Nyquisti? Ja jotenkin se meni vaan päässä läpi. En mä osaa enää tehdä läpi ajosta. Paitsi rystyt kyllä, mutta muuten kun... Nyt oli kyllä semmottia kalaa, että huhhuh. Eikä tosta mennyt, vaikka siellä oli ihan selkeä eteenpäin liukuva äijä. Raski siis, kattokaa nyt mikä
kärppäräpylä. Ai ja ihan tyhjä maali siellä seuraavaksi. Ja sitten tää varautu, kun äijä vaan pistää lämäriä ja sieltä tulee maali sitten sitä seuraavalla. Ei, kyllä mä osaan nyt sijoittua jo nykyään aika. Ja näin Kessler pääsi läpi sieltä. Ihan siis. Siis eihän tässä ole mitään muuta kuin tolppatiellä. Taas. Ei. Ja siitä niin. Mikäs veivi tää on? Haluatteko nimetä sen jo etukäteen? Rystyltä maalin takaa etukulma. Taas tolppa tosta. Mitä tää äijä oikein ajattelee, että mä muka tekisin tossa? Ja nyt on sitten taas ylivoimat kääntyneet päälaelleen, kun se on mulla seuraavaksi. Sillä on joku Jakubov aloituksessa. Tätäkö tää nelosdivari on? Eipä tullut. Vitsi, mä haluaisin tehdä kaikennäköisiä YV-pyörityksiä, mutta kun... Niin, mutta kun joutuu tekemään vaan näitä perus one-timereita, kun ei oo muuhun sitten enää paikkoja, tai siis kun muuten jos mä yrittäisin jotain Uber-hienoa, niin sit sieltä tulee joku aina johonkin väliin kuitenkin. Kyllä te tiedätte, mitä mä tarkoitan. Toisen jälkeen 6 munaa. Samassa tilanteessa kuin Suomi USA 2010 Vancouverissa. Ei se vaan nyt mene. Ai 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 ai, sieltä se botti nosti sitä mailaa. En päässyt vetää backhand forehandia. Aika hyvä puolenvaihto mun mielestä, mutta sitten päätti vetää tosta, vaikka kyllä siellä olisi ihan varmasti ollut tilaa ihan vaan timerillekin. Mitä sä jäit siihen, kun... Mä harhauttamalla sain sen kiekon sisään, koska mä vahingossa painoin L1:stä. Katotaas tää maali muuten huvin vuoksi. Kessler! Mulla on niinku Kurri, Kessler ja Vyrpata kaikilla samat pelinumerot. Näytä se maalikamera. Öp! En mä laukonut tosta. Estäminen. Aika lailla estäminen. Laitaan. Ei kato, Nykvist lähtee nykyään niinku saman tien liikkeelle sieltä. Siis noin rääksnaipit näyttää ihan säälittäviltä nykyään. Oi oi, mikä lämärisyöttö. Hei, muuten edellisessä episodissa tullut lämärisyöttöä. Eikä täskään ole vielä tullut. Okei, tää on vasta eka peli, mut... Se on vaan hyvä, että mä en keskity niihin nyt. Sitten tulee kyllä joku... Highlight. Aa, 3 maalia. Tää oli jänskä. Oho, nyt tulee kyllä hieno maali. No ois tullut, jos ois... Tää jätkä on osannut syöttää se jotenkin. 7-0. Rahnaa tuli sen tonni 151 verran. Pisteitä 2 kappaletta. Ja 3 tähden ykkösenä on Ryan Kessler 3+0. Slaikka ja Cogliano. Ja kyllä noista tähtit oli aika yksipuolista laukausten osalta varsinkin. Tää ja pyöritti ja sillä oli 0-4 YV. Mut vaan 9 laukausta. Jatketaan seuraavaa peli. Game 2 underway. Ei mun mielestä Murray kyllä tehnyt paljon virheitä. Strite nyt oli vähän näkymätön, kun mä edes peluta sitä paljon. Mut kumma juttu, kun Myers ja Strite on vierekkäin, niin Myers mun mielestä näkyy taas aika paljon siellä, koska se on niin iso, niin ei sitä voi olla huomaamatta. Hehe. Mut joo. Hyvältä näyttää, hyvältä tuntuu nämä ketjut kyllä. Tiaan 77. Happy Addicts. HUD. Silloin Ryan Nugent Hopkins kapteeninen. Tää voi olla aika heikko engi, mutta on sit movikin tottakai. Totta kai sit on movi myöskin. Tää on nyt jännä, että mä oon taas niinku kotona. Onko se vaan niinku siitä, että mä oon taas kotona, että mulla on toi nyt toi modeemi. Joku hetkinen, kylläpäs tää näyttää. Miksei se vetänyt tosta? Tässä on kyllä hirveä lagi tässä matsissa. Ei oo kivaa pelaa. Siis mä niin varauduin tohon lagiin tossa läpi, ja mä nyt vaan tein tolleen. Ei tota voi huonommin pelaa tommosta tilannetta. Tu päälle Klefbomin sieltä. Nyt kyllä, 1-0. Ja se on Mov Ryan Murray. Kova äijä, kannatti. Cogliano saman tien, kun siinä oli liikaa porukkaa edessä. Täällä on joku Edmontonin kokoelma tyyli, no ei. Sillä vaan joku Nugent Hopkins jos ei kerro sieltä. Se oli lätty.
Scagliano, snipe, track snipe, maalissa, kapteeni iskee. Sitä vaan kannattaa käyttää, kun sillä on niin hyvä kunto. Mut joo. Track snipe peli. Ei ollut muuten Coglianolle läheskään ensimmäinen track snipe tässä sarjassa. Se on tehnyt aika monta niitä. Kun näin muistuu mieleen. Yllättävää sillä sellaisella laukaus tarkkuus ja voimalla, mitä silloin. Oi oi oi, siinä oli ihan hyvänlaatuinen. Ja sit semin läpitte. Ai ai ai, ei nyt ihan. Nyt oli hieno vaan timer pujotus sieltä. Mä en tiedä mitä toi äijä oikein yritti sen tyypillä niinku ohjaa sitä siellä maalin kulmalla, mutta jäi kyllä yllättävän vapaaksi. On tää kyllä vapauttavaa mun mielestä pelaa täällä uuden päivityksen jälkeen, kun kaikki R1-spämmiät on kyllä. Tai no en mä tiedä, se voi olla tää nelosdivarin taso, mutta silti niinku tuntuu siltä, että ei läheskään oo niitä. Ne on kaikki gone. Ikään kuin. Nyt on Dysen läpi, se on niin läpi. Koitappa peruuttaa. Ei auta. Mut enpä saanutkaan. En mä silleen tiedä, on tää ollut vähän jänskää tää eka erä tässä taas vaihteeksi omaa maalia melkein, mutta siis 3-0 silti ekan erän jälkeen, se on kyllä tulos aika hyvä, mutta ja suhteessa tähän lagin määrään, niin olen kyllä tyytyväinen omaan suorittamiseen. Ei me. On kyllä nyt laki pahentunut itse asiassa tässä pikkuhiljaa ja pelattavuusarvo on kyllä aika nollissa omilta osin. Tulee kuitenkin YV:tä nähtävästi. Ovela. Hei, mitä? Oi oi, oliks toi kala? En mä kyllä edes yrittänyt, mä koitin vaan purkaa se, mutta kun se oli niin huonossa kulmassa se darlinki, niin ei se onnistunut siinä. Ja sit heti tulee joku tommonen Nykvistin purku siinä, niin pitäis kyllä tappaa tää peli. Ei se osu siihen. 5-3. Ei se vielä sitä. Jo totta. Miks tää menee aina tähän, että mä saan tämmösen aivan järkyttävän paskamaalin. Hyvä syystä. Te olette varmaan jotkut teistä myöskin niitä kokoelmavideoita kattonut, niin jos ei mulla oo tuuria sillä osastolla, niin täällä kyllä ehdottomasti löytyy vaikka millä mitalasta. Maali. Noin, se oli kyllä semmonen tykki. Ja sieltä tulee Radinverbaat. Mä pelkäsin, että siinä olisi oikeasti se Gadrö siinä välissä, että se vetäisi semmoisen kusisen teivin siitä, mutta ei. Sitä on ihan järkyttävä lentopallomatsi oikeasti ollut tähän mennessä. Niin kuin oikeasti mitään kontrolloituja paikkoja muuten kuin noin osa noista mun maaleista kenties. En ole vielä päästänyt maalia tässä episodissa, vai onko hetkinen? En mä kyllä ottaen. Oi, Scrivens otti snipin kiinni. Kyllä mä otan sitä vikaa peliä, jos siinäkin lagi jatkuu, niin sitten on kyllä jotain hämärää tekeillä täällä, mutta muuten niin, en tiedä. Väri, tähtäs sinne five holeen nähtävästi. Joo, Verbata. Aika perusveivi oisi varmaan ihan paikallaan siinä, niin. Paljon täällä Verbata loi maaleja? Toinen. Aika hyvin se kyllä polkee mun mielestä sen nelosketin vasemmasta laidasta. No, tos ketjus on vaan sitä kemiaa, koska kuntotasokin. One touch DKL mennään. Tää Kesselin snipe on kyllä aivan brutaali. Johonkin tuokin osu nähtävästi. Mut on nää kyllä lainapelaajat ollut siis aivan jäätäviä tässä lähiaikoina. Oikeesti, et oo tosissas. Mut kun ei kurvaan. Palatti torjuu. Mitäs mun taas pitäis sanoa? Siis toi vaan menee. Kato nyt toi, toi on se mikä siin Myersis on. Siis se vaan nappasee noit syöttöjä, kun se on niin perhanan pitkä maila sille. Jotenkin niin hienoa tietää, että mun pisteet, siis ne vaan toimii. Myers on vaan ihan
beast. Siis oikeesti tuommosia paikkoja tungetaan tänne ja siitä tolappaa. Se olisi päässyt läpi. Siis oikeesti näitten pomppujen määrä. Dysein coast to coast. Dysein coast to coast. Dysein coast to coast. No ei. Partamies. 8-0 ja kuin moni on ollut tämmösiä, että siis missä niinku ei vaan. Mä oon taas pitänyt nollilla. Tuon kyllä näki Lagaani hidastetusta filmistä ikään kuin. Ja Varpata saa nelosketjun laidasta hätrikin. Kasi munaa. Taas se just se tonni 150 siihen päälle. Ja ainakin pysykää. Koitetaan yksi peli vielä, tai no... Niin, no, noista jätsit oli taas semmonen samanlainen äijä, että ihan kivasti juo hyökkäys oli aikaa, mutta jäi vaan 8 vetoa. Tosin tällä kertaa niin mä en oo kyllä ottanut yhtään jäähyä, että myöskin. Yrbata, Cogliano, tai itse on Barry. Ei, siellä on taas Barry muuta, se on ollut tuolla aika monta kertaa. Mut noin nelosketjun tyypit, niin nelosesta ja kolmosesta Yrbata, Cogliano vähän enemmän tai vähän mielenkiintoisempia. Miksi ne on siellä edes? Mä oon valmis jatkaa siis. Nyt tuntuu, että nää ketjut kyllä toimii aika hyvin. Rom 88. Tää on joku random käyttäjä sillä. Onks toi 20? Onks toi joku Grider tai jotain? Ei mulle tuu paljon semmosia 20-pisistä mieleen. Noniin. Tulinpas sieltä. Hei, sulla on Brett Hulli perhana. Kattokaa nyt. On. Perhana! Näettekö te, kun se pysyy? Kesselin perässä, en voi uskoa. Sillä on joku luistelubuusti pakko olla. Plus 7 luistelu. Ei tos muuten olisi mitään järkeä. Muistakaa, että sillä on Grider niinku olevinaan sen jengin paras kokonaisuus. Joten se meinaa sitä, että tää käyttää boosteja. Kyllä. Koska Brett Hullihan on 92. Niin silloin pakko olla toi niinku vähintään 93 silloin. Aikaisen oli kyllä aika melkein pakko ottaa toi jää. Mulla olisi avautunut kohta siis Funtimer paikka. Oho. Helppo rystyveivi. Pääsin lätyillä läpi. Aika mielenkiintoista. Tyler Johnson iskee taas vaihteeksi. No, YV-maali. Tilaahan sieltä löytyy. Koita Weberi tulla mun päälle täältä. Aloo. Mut sit Pötker vaan löytää sen täältä. Ei oo totta, se sai sen! Ja sit jotenkin täältä... Uhoho. Nyt kyllä kävi jo aika tiukilla. 17 tulee. Kurrilla on vähän enemmän kyllä energiaa. Ai ai, Pötker, miten sä voit vetää noista ohi? Kyllä sehän noista toimi noin. Ui, oi, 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 mikä maali! Näittekö te ton pujotuksen? Toi oli aika hieno kyllä. Selän takaa ekaks syötöt ja sitten takaisin syöttölöinti ja eteenpäin liukuva äijä maali sieltä. Toi oli melkein lämärisyöttömaalin veroinen. Näin hienosti saatuu johtoa ei kyllä voi menettää. Mitä toi... Mikä tuo Kesslerin swingi oikein on? Ui, ja siellä oli ihan tolpassa kiinni. Ui, ja taas! Mutta kun ei. Mistä mä kaivelen näitä paikkoja? Aika hyvin mun mielestä 2-0 jo ekassa erässä tätä vastaan. Tää on selvästi ihan eri tasolla kuin ne aiemmat jätkät. Oikeesti. Ja sit se pääs läpi sit. Mä niin veivasin sut perseelleen siitä. Ja siinä on niin hieno maali taas Van Timer maalin takaa, että nyt pamahtaa Jartsalla kiekko. Inee 3-0, ei käy puolivälis vielä. Ja tasakentällisinkin oli muuten. Tommosia Van Timer tasakentällisin perskules.
Nyt taas vedetään etumaali siitä, mutta olipas paikka taas kerta kaikkiaan. Se pitäisi päästä vetää tuolla sen hullilla. Se on niin hirveä biisti kai, näin on kuullut. Siis se laukaus ainakin. Ja siellä on jo 4-0. Taas one-timeri maalin takaa. No en mä tiedä, lasketaanko tuo one-timeri. Se kyllä oli jo hallussa hetken se kiekko siinä. Ja Gaudreau taas. Nyt tuli se hullin veto sieltä. Pääsee aloittaa kolmannen erän 5-3 ylivoimalla. Hankittu jäähy. Check-merkintä siitä. Eikä mene tällä äijällä vaan sisään, vaikka se näitä mun ihan väsyneitä äijää pääs pyörittää ja nyt pääsee pyörittää tää. Eikä mennykään, mut nyt ei mennyt siitäkään. Siis mitä toi sit meni? Toi oli ihan buginen toi, miten toi Cogliano otti ton kiekon haltuun. Siis näittekö te sen? Ei tommonen kiekkoveivailu ole realistista, että se niinku tulee ihan väärältä puolelta sille sen luistimeen suunnilleen se syöttö siitä ja... Kulutetaan näitten äijien kaikki kunto kerralla. Vaan näin, täältä näin, siitä niin, sisään taas, 6-0. Tää vaan koitetaan pyörittää. Tästä tuli tästä lopusta kyllä taas tämmönen pomppupeli. Pomppujen oma valtakausi. Miksi tätä Goodrota kyllä jyrätään? Mut se olisi niinku aina läpi, jos siihen ei kukaan osuisi. Siis toi jätkä on kyllä yrittänyt noita niinku koko peli. Mä en kyllä tiedä mikä idea siinä on, jos sillä on joku Brett Hulli. Vois kyllä kuvitella, että vähän mielenkiintoisempiakin veivejä saattais äijä kokeilla. Siis mitä mä oikein taas yritän veivata. Mutta tää on tää vika minuutti, niin onks täällä äijälle edes niinku jotain motii enää tässä pelissä tai tultu taas, että mä saan vähän liikaa pyörittää tää aikaiseksi, sitten syötöt menee ihan perseeliin. Ei mua sinänsä tää loppu kyllä enää hurmaa tässä. Tietysti tää jää historiaan tää episodi kyllä mun mielestä. Koska mä en päästänyt tässä episodissa maaliikaan. 3 pelissä. Miettikää. Se kertoo kyllä jostain rutiinista jo pikkuhiljaa. Taas reilu 1100. Enää 3 pisteen päästä. 3. divari paikassa. Ja mä en ottanut taaskaan yhtään jäähyä. Ylivoima taas aika huonoa 1-5. En mä siinä edellisessäkään pelissä ottanut yhtään jäähyä. Mä pelaan kyllä mun mielestä todella virheetöntä peliä ja se johtaa tämmösiä tuloksia. Mut pitää kuitenkin aina kato Ryan Murray 2-tähtenä täältä. Hyvä hankinta, hyvä nosto. Mutta tietysti pitää muistaa se taso niin, että tää nyt on vielä 4. divari. Että pahemmat pelurit on vielä sitten edessä niitten pelien osalta, että kyllä te tiedätte, mitä mä tarkoitan tällä. Mut nyt nämä matsit oli hoidettu tästä. Jatketaan osassa numero 18. 18. Sinne siis, näkemiin.